Okei, moikka ja tervetuloa Monkey Popin ekan videon pariin. Mä oon tosiaan Elli ja Emma ei ole nyt tässä videossa mukana, koska me asutaan eri osoitteissa ja Emma ei nyt päässyt tähän mukaan. Tässä videossa me tosiaan valmistellaan tää herkkuja vaille valmiiksi. Mä ajattelin, että me voitais ekan laittaa tää meidän menu niin johonkin tähän kiinni, niin että se olisi selkeästi Tästä porakoneesta varmaan akku loppu tai jotain. Eiku, tässä ei edes oo akkua. Oh my god. Niin, nyt meillä on jonkinnäköinen akku. Onkohan tää oikeanlainen? Yes! Noin. Tos. Eka juttu suoritettu. Okei, sit meidän pitäisi saada tää meidän mainoskyltti jotenkin järkevän näköiseksi. Koska tää ei vielä hirveästi mainosta mitään. Mä ajattelin, että me kiinnitettäis nyt tää meidän mainoskyltti tähän. Jollain tavalla. Näin. Mutta onks tää hyvä tälleen? Kyllä se saa kelvata. Tää on liian iso. Onks tää parempi? Ei, tääkin tulee läpi. Okei, tää on paras. Se saa nyt riittää. Okei, jes, me saatiin tää tähän kiinni. Ai niin, ja toka juttu suoritettu. Okei, mä laitan tänne vielä tähän kiinni. Okei, sit me päästään ehkä mun lempijuttuun tällä videolla. Eli tää meidän säilytyspaikka. Tai meillä tulee tänne esim. Pupskakut kylmään, kylmälaukkuihin. Ja sit meillä tulee tänne kaikki juotavat. Niin, joo. Tänne pitää tehdä jotain kylttejä, mistä pitää vähän hioa, siistiä ja muuta sellaista. Hiomapaperi. Hiomapaperi. Siinä. Okei, mä ajattelin, että mä ekaksi vaan nyt hion ton koko alueen tuolla, ettei siellä ole mitään tikkuja. Ja sit sen jälkeen tehdään ne kyltit. Okei, mä nyt sain hiottua tätä silleen jonkin verran, mut kaikkea nyt ei ihan saanut, koska täällä on tällaisia kohtia, missä on tällaisia tikkuja, mutta ne ei vaan no, niitä pitää vaan antaa olla. Mutta mä nyt ajattelin, että me voitais nyt laittaa tänne ne kyltit, että esimerkiksi tähän voi tulla jotain bubskakkuja, sitten tänne tulee meidän kaikki tripit, niin, eli pillimehut, niin joo. Ja sit jonnekin tulee kans kertakäyttöastiat. Mut joo, mä menen nyt sisälle tekemään ne. Okei, siis mä sain nää vihdoin tehtyä. Siis jos kameralla näin, mutta mulla meni noihin oikeesti varmaan joku puoli tuntia. Ja joo. Hän nyt laitetaan ne kyltit paikalleen. Yes. Okei, toi on nyt tossa. Hei muuten, nyt näistä tripeistä puheen ollen, niin meidän WhatsApp-kanavan seuraajat on saanut viikon ajan äänestää, että minkä tripmaun ne haluaisi meidän valikoimaan vadelman, vesimeloonin, päärynän ja metsämansikan lisäksi. Ja se tulos on tullut ja se on
3, 2, 1. Mansikkavadelma. Joo, tosiaan tällainen väliinfo tässä nyt. Pistetään tuohon trippien alapuolelle niin tähän kertakäyttöastiat, niin ruvataan se nyt tähän. Oho. Apua. Näin. Okei, mä nyt päätin, että mä en turhaan laita tätä mukittaan erikseen, koska se nyt niinku sisältyy tuohon kertakäyttöastioihin, niin mun ei tarvii liikaa säätää tän kaa. Mut nää mä laitan vielä. Okei, toi sitruunavesi juttu meni tosi hyvin, mut sit taas... tää on hirvittävän näköinen. Mut mä nyt tyydyn tohon, koska mä en jaksa lähteä enää tekemään uusiksi. Mut nyt tää sisätila alkaa olla valmis, koska mä en niille bubs-jutuille nyt tehnyt mitään kylttiä, kun ne on kuitenkin vaan kylmälaukussa. Niin joo. Mut tämähän alkaa olla pikkuhiljaa valmis. Sitten täältä enää puuttuu tarjoiltavat ja ne tarjoiluvälineet. Joten hei, kiitos kun katsoitte meidän ekan videon ja nähdään seuraavassa videossa tai meidän tapahtumassa. Jos tykkäsit tästä meidän videosta edes yhtään, niin pistä tiliseurantaan ja tykkää tästä videosta, niin se auttaa meitä tekemään teille vielä paljon enemmän sisältöä ja se edistää myös sitä meidän pientä pienyritystä. Kiitos, moikka!